Hyvää iltaa nyt Yle Uutiset Pohjanmaalta. Tässä lähetyksessä asiaa onnistuneesta kokeilusta Vaasassa, jossa pitkäaikaistyöttömät auttavat vanhuksia arkiaskareissa. Lähetyksen loppupuolella piipahdamme taidegallerioissa. Uusia gallerioita on tullut Keski-Pohjanmaalle peräti 2 kappaleen. Vaasan kaupunki hyödyntää pitkäaikaistyöttömiä yksin asuvien vanhusten avustajina. Tänä vuonna kaupunki palkkaa 30 työtöntä vanhustyöhön. Kokemukset ovat myönteisiä. Moni työtön on löytänyt avustajan työn myötä itselleen uuden alun ammattiin ja vanhukset ovat yksinomaan tyytyväisiä saamaansa apuun. Huomenta, Martti. Huomenta. Mitäs täällä? Niina Poola on yksi vanhustyön avustaja ja tänään hänen apuaan tarvitsi Martti Turunen. Vähän yhtä sun toista. Käydään asioilla kaupassa ja pankissa ja kaiken näköistä. Miltä se tuntuu tämmöinen työ? Ihan mahtavalta, että joka päivä on ihan ilo lähteä töihin. Vaasan kaupunki on kokeillut pitkäaikaistyöttömien palkkausta vanhusten avuksi 2 vuotta. Viime vuonna avustajan sai 250 vanhusta. Ja kokemukset ovat hyviä. Ei tuu toimeen, en mä pääse mihinkään ilman. Niin sitten pitää ilmataksit tilata tälleen. Ihan tarpeellinen ja hyvä apu. Kyllä, ehdottomasti. Toiminta jatkuu ja sitä vahvistetaan. Tänä vuonna palkataan 30 pitkäaikaistyötöntä vanhusten avustajaksi. Auttajien määrä 2-kertaistuu viime vuoteen verrattuna. Kaupunki käyttää avustajien palkkoihin ja kuluihin 330 000 euroa. Tämä koko lysti tulee Vaasan kaupungilta työllistämisrahoista. Näin kun me työllistämme pitkäaikaistyöttömiä, kaupunki säästää merkittäviä summia niin sanotuista sakkomaksuista. Vaasan mallilla sen sijaan moni työtön on päässyt pitkän työttömyyden jälkeen uuden alkuun. Moni on ryhtynyt kouluttautumaan uuteen työhön. Sosiaali- ja terveysvaliokunta esittää, että sote järjestettäisiin yksiportaisen kuntayhtymämallin mukaan. Vaasan sairaanhoitopiirissä ollaan tyytyväisiä siihen, että 5 sote-alueen hallintomallista ollaan luopumassa. Uuden esityksen arvellaan tarkoittavan, että rahat ja päätösvalta pysyvät tulevaisuudessakin alueella. Myös paljon kiistaa herättänyt kalastuslain uudistus on edennyt valiokuntakäsittelyyn. Lakiesitys on herättänyt jo valmisteluvaiheessa närää. Lain nimittäin pelätään vievän kalastusalueen omistajilta valtaa pois. Tällöin kalastuksen säätelystä ei voisi enää päättää kalastusaluekohtaisesti. Vaasan Mustikkamaan ja Öijenin metsät ovat mukana Luontoliiton lähimetsien suojelukampanjassa. Kampanjan tarkoituksena on nostaa esiin lähimetsien tärkeyttä ihmisten hyvinvoinnille ja edistää kaupunkien lähimetsien suojelua. Kampanjan kärkikuvina on 5 lähimetsää, joista 3 on Helsingissä ja 2 Vaasassa. Sitten Öijenin metsästä taidegallerioihin. Kevät tuo 2 uutta taidegalleriaa Keski-Pohjanmaalle. Tänään avataan galleria Suntin Helmi Kokkolassa ja sunnuntaina galleria Neva Vetelissä. Molemmat ovat paikallisen taideyhdistyksen näyteikkunoita. Kokkolan kuvataideyhdistyksen galleriapäätös syntyi kuukaudessa, kun Visu-gallerialta jäi vapaat tilat vanhassa kaupungissa. Rahaa ja aktiivisia jäseniä oli sopivasti. Ensimmäinen näyttely tarjoaa oman väen töitä takavuosilta. Tarkoitus on, että ammattilaiset ja harrastelijat olisivat saman katon alla. Onko kynnys korkea? No ei se pitäisi kovin korkea olla. Ja joskushan pitää näyttelytoiminta aloittaa, niin mikä ettei sitä voi jo harrastelijana aloittaa. Vetelissä kuvataiteilijat ovat leiponeet entisestä emäntäkoulusta kesänäyttelyille taidekartanon. Nyt isosta kiinteistöstä siipaistiin 2 salia galleriaksi. Sisään mahtuu 2 tekijää kuukaudeksi kerralla. Vaikka koulutaiteilijoita mielellään niitä, että mitä rohkeampaa, niin siitä vaan.
Jo nyt se on rikastuttanut niin paljon toimijoidenkin elämää ja tähän on tullut paljon uusia talkoolaisia ja yleensä kesäisin tulee lisää. Että se on niin lisännyt tämmöistä yhteisöllisyyttä. Siinäpä on hyvä kysymys, että miten saadaan ihmiset katsoa näitä meidän töitä. Ja kyllä mä uskon, että mainosta käytetään ja sosiaalista mediaa, jolla me saataisiin porukkaa liikkeelle. Sehän se on tarkoitus. Ja vanhan kaupungin kierroksille mukaan. No ilman muuta. Nyt on aika katsoa viikonvaihteen sääennusteita. Lauantai-aamuna on enimmäkseen poutaista. Lämpötila on paikoin vähän pakkasella, mutta pääosin pysytään plussalla. Etelätuuli on huomennakin kohtalaista. Päivemmällä sataa paikoin heikosti vettä tai lunta, mutta sää on edelleen lauhaa. Lämpötila on yleisesti 0 yläpuolella. Sunnuntaiksi sää sitten poutaantuu ja pilvipeite repeilee. Lämpötila on 0 tienoilla. Sää on koko sunnuntain varsin lauhaa. Etelätuuli pysyy kuitenkin vielä kohtalaisena. Yle Uutiset Pohjanmaa palaa ruutuun taas maanantaina. Nyt meiltä oikein hyvää viikonloppua.